Tässä oli scooter tsekkiä. Joo, eli tämmönen mädi. Ihan hajonnut jo melkein. Tässä on Odin soft käsikripit vihreät. Ihan mukavat. Sitten Mädin tanko, oliko se V2, mä Ultimate, en mä muista mikä. Sitten oli joku Mädin forkki, mikä oli tullut mukana. Sitten on Mädin klämppi ja headsetti, mikä on hajonnut. Sitten eturengas, mikä on hajoamassa. Sitten takarengaskin sama asia. Ja sitten dekkigrippi distriki. Joo. No, moro!